Ei osunut. Osu. Nuku. Hyvä poika, nuku vielä vähän lisää. Hyvä! Nuku, et herää mikään. Ei jumalauta, saatanan kon... Osu! Tikku! Osu! Ottakaa kiinni sieltä. Osu! Vittu puhalla! Ei vittu, osu nyt ja ei juokse tämän pelästystä tulee. Osu nyt. Puhalla! Kerran elämässä, kerran sen kirppasen Jeesus. Osu! Ei, mun podi meni paskaksi. Äkkiä hidepodi päälle. Osu nyt. Nyt se tulee. Nyt, ottakaa kiinni. Follaa. Ottakaa. Kiinni. Ottakaa. Hyvä poika. Vasta, tapa. Lokkaa saman tien, se on auttua. Se on autista. Oi että. No kyllä lokkaa, varmaan päälle. Varmaan päälle. Lokkaa. Oi, saa randomista tuetta ja kaikki. Oi että. Kaikki.